Tervehdys kaikille yhteiskunnallisista taiteista kiinnostuneille. Olen matkustanut Oxfordista tänne länsirannikolle, Weston Supermaaren kaupunkiin, katsomaan tällaista kontroversaalia kuvataiden näyttelyä Dismaland, jonka kokoava voima on maailman ehkä kuuluisin graffititaiteilija Banksy. Tämän jakson featuring on sitten Ville Seuri, mun opiskelukaveri täältä Oxfordin yliopistosta. Moi! Kysytään Villeltä, että mitä sä odotat nyt tältä Dismaland-näyttelyltä? Mä oon ollut jotenkin pettynyt ja kyllästynyt aika moniin yhteiskunnallisen taiteen juttuihin, mitä mä oon viime aikoina nähnyt. Että mä nyt lyhyesti sanottuna odotan, että tän jälkeen mä en enää oo. Täällä on siis mulle hirveä jono, aivan siis. Vaikka meillä on liput jo hankittuna, niin jono piisaa. Joo. No niin, täällä on niinku tämmönen loma-huvipuisto. Ensimmäinen vaikutelma on mikä? Aika makealta vaikuttaa. Niin. Kattokaa nyt. Siis täällä on niinku erilaista kuin mä luulin. Mä jotenkin ajattelin, että tää on semmonen niinku synkkä huvipuisto, että täällä on semmonen touhu-juttu niinku tavallaan. Ehkä odotin. Tähän niinku ihana lomakaupunki. Täällä on... Siellä voi polttaa kirja ja... Niin, mutta onko se, että sitten kun katsoo vähän tarkemmin, niin... Mitä siellä on? Mikä teos siellä on? Jeffrey Archer, First Among Equals. Pocket Money Loans lukee tossa. Tässä on jono, ei tiedetä mihin ollaan menossa. Ja tässä ilmeisesti jotain kapitalismia vastustetaan tuolla kuvassa. I'm alone. Täällä selvästi tarjotaan tällaisia niinku pikalainoja skideille, että ne voi ottaa lainan täältä ja sitten maksaa sit kun on vitraa päivä. Tai sit voi tuoda pantattavaksi omat vanhat lelunsa. Eli tässä on nyt gift shop ja tänne ihmiset jonottaa, että voi ostaa jotain. No olet on ihan hauska, mutta tuossa näkyy se, että kapitalismin vastustamisen paradoksi on se, että täällä joka paikasta voi ostaa jotain. Että täällä kyllä taiteilijat ottaa kaiken irti siitä, että ne voi myydä jengille kaikkea krääsää. Täällä on aika obvious. Oli aika niinku selkeä. Niin, eli että pankkiympäristö on tehty tämmöiseksi mahdollisimman irvokkaaksi. Pikalainat on huonoja. Niin, ja lapsille niitä tarjotaan, ja se on niinku siis koron otto on saatanasta. Se ei ollut ystävällinen. Ei ollut, ei mikään. Henkilökunta on aika tylyä täällä. On joo. Ryttäs tämän. Tämä ehkä sulla on ollut kuule jossain vaiheessa arvokas matka. Hohtele rytisti. No niin, siitä olisi saanut suveriin foton. Niin, mutta se oli rikki. Ritteri oli rikki. Niin, ettei sitä oikeastaan kuitenkaan saanut. Ei. Toihan nyt oli toi, minkä kaikki on nähnyt niinku aiemminkin. Että jos tästä on ollut jossain juttu, niin se on yleensä ollut tuolta. Että on aika selkeä nähdä, että mikä tuossa on kuitenkin se tausta Dianan. Siellä on vähän niinku Dianan kuolintunnelissa siellä. Valokuvaajat ottaa valokuvia. Eli sä tiesit tän? Joo, tämän mä tiesin. Okay. Mä en ollut yllättynyt. Oliko se? Joo, mä en itse asiassa tiennyt. Ensin kun mä menin siihen, mä luulin, että tässä ammutaan niin tietysti konekivääreillä tai jollain konetuliaseilla. Ja huomasin vasta sitten myöhemmin, että ne oli paparatseja. Joo. Hirveitä paparatseja. Oli se aika inhottavaa. Kyllä, en mä halua, että mun esimerkiksi pienet tyttäret näkis tätä. Niin. Jotka nikkailee Cinderellasta. Joo. Niin. Hieno toi I am imbecile ilmavalo. Joo. Sama se mä voisin ehkä osata. Oliko tällainen
vaunu, mihin voi tulla lukemaan kirjoja ja esimerkiksi That's the Rich. Mikäs tää on, että niinku nää, osa näistä on vaan feikkikirjoja? Ne on, se on sitä. Siis jotenkin, että... Niin, onks nää niinku jotain kannatettavia kirjoja? Bergman Alexander, what is communist anarchism? Onks tää niinku jotenkin, että täällä osa näistä kirjoista, mitä ei oo enää olemassa, on niitä niistä vaan tommonen lappu. Osa kirjoista on niinku hävitetty. Sanomassa niille, että ettei tosta mitään tuu ja heittää niitä mailat jorpakkoon ja sille. No onks susta niinku jotenkin... Niin mitä sä ajattelet tästä näiden tylyydestä? Sehän just liittyy tähän kokonaiskonseptiin, joka on se, että tää niinku... Että tää ei saa olla niinku hauskaa. Mutta eikö se kuitenkin oo vähän hauskaa? Onhan se. You can't film! Oho! Oh no! Tämmöisessä karusellissa. Tuossa edessä olevalla hepalle on käynyt vähän huonosti. Thank you.
Eli nyt me viihdyttiin täällä niin hyvin, että me ollaan melkein myöhässä junasta. 12 minuuttia, 13 minuuttia aikaa. Kyllä me ehditään. Joo. Mutta, no joo, mitä mieltä? No kyllä mä olin siis sitä mieltä, että helvetin hyvää se oli. Joo, siis mä oon yllättynyt. Mä jotenkin ajattelin, että se on vähän semmonen niinku käpyinen. Joo. Tai mä jotenkin ootin, että siellä on vähän semmosia jotakin kummitustalotyyppisiä vähän ja että se jotenkin semmonen. Mutta siis oli paljon parempi kuin luulin. Joo. Joo, eikä ollut mitään sellaista niinku siis ihan hirveen liian osoittelevaa kamaa. Tai jotkut oli, mutta sit kun niitä oli tarpeeksi paljon. Yeah. Ja sit ne toteutukset on silleen niinku, että paitsi että sulla on se ihan niinku hyvä idea, niin sit se toteutus on vimpan päälle, niin kyllähän se niinku oikeesti. Siis olihan ne jotkut silleen. No oli se vauva, joka pyöri siellä esimerkiksi siellä kaapissa ja sit siinä oli Coca-Colan logoja päällä, niin olihan se niinku jotenkin silleen, että hän on just se, mitä voisi kuvitella, että tehdään. Niin. Joo, kyllä tätä. Siis tää oli nyt viimeistä viikonloppua auki, mutta... No tää on 2 päivää enää jäljellä. Niin, mutta siis, että minun mielestä myös, niin kun, jos tää on Banksin koolle kutsuma juttu, niin semmonen, että kun on tossa on noin menestynyt, ja sitten, että mitä mä nyt haluaisin tehdä, mikä olisi hauskaa, että tehdäpä huvipuisto. Niin. Ja tehdäpä semmosen huvipuiston, kun haluaisin, ja kutun sinne kaikki mun friendit, tai mun mielestä hyvät taiteilijat. Niin, ja niin. Eiks kaikki jollekin sanonut jees? No ei varmaan siis, en mä tiedä ainakaan. Mä en ainakaan sanonut, että en lähtenyt, kun on se pärin jätkä. Joo. Mut kyllä, tää oli hyvä kokemus. Ihan joo. Kyllä menee niinku johonkin top 5iin mun kuvataidekokemuksessa. Niin, no joo. En osaa sanoa. Mulla ei ole niin tarkkaa tällaista top-listaa. Mut hyvä oli. Oxford Hotcat kiittää. Featuring. Ville, seura. Kiitos. Moi joo.